Suomella on syytä olla tyytyväinen menestyksensä. Se on ihme. Se on yksi näistä taloudellisista ihmeistä. Me ei edes tajuta, miten köyhä maa Suomi oli 100 vuotta sitten ja tietysti hankalassa tilanteessa juuri silloin, mutta yleisesti ottaen niin tämä nousu, joka on tapahtunut toisen maailmansodan jälkeen, niin on uskomaton. On Etelä-Korea ja muutama Japani ja muuta maata, mutta me kuulutaan siihen eksklusiiviseen joukkoon, joka on onnistunut nostamaan itsensä ihan uudelle tasolle. Ja se on tärkeää ymmärtää, että se ei tapahdu automaattisesti. On ollut maita, joista olisi odotettu saman tapahtuvan, mutta se ei ole tapahtunut. Ja viime on Argentiinaa mainitaan usein, mutta viimeksi on ollut uskosi, oli sanotaan 80-luvun puolella ajateltiin, että Kiinasta ei tule mitään, mutta tulee jostain Bangladesista ja jostain muista näistä Intiasta ja muista maista, niin se näkee, että se ei ole millään tavalla itsestään selvää, että sitä pääsee siihen pisteeseen. Ja Suomi on ehkä tämän sotien ja muun karastumana, niin ja sitten mun mielestä Ruotsi on ollut näytellyt hyvin tärkeät roolit tällaisen kilpailuttajana, että ihmiset on katselleet, että millä tämä tapahtuu Ruotsissa. Suomalaiset on matkustanut ja muuttanut Ruotsiin tekemään töitä. Tämä Ruotsilla on ollut paljon suurempi rooli kuin mitä suomalaiset mun mielestä yleisesti antaa arvoa sille. Että on ollut tämä esimerkki, josta mä puhuin, että näet, että näin tehdään Ruotsissa ja me voidaan tehdä samoin. Ilman olla yhtä hyviä kuin ruotsalaiset. Se pitää paikkansa.